Tässä ohjeistetaan, miten pyydät jäsenyyttä liittyäksesi tähän wikiin. Mene wikisivulle yllä olevalla osoitteella. Valitse sen jälkeen vasemmassa ylälaidassa kohta Join this wiki. Valitse kohdasta Please sign in, create an account. Täytä kohdat Join now. Käyttäjän nimi ja salasana. Sekä sähköpostiosoitteesi. Valitse Make a Wiki kohdasta No ja klikkaa Join. Avautuu uusi sivu Request Membership. Klikkaa kohtaa Request Membership. Halutessasi voit lähettää myös viestiä. Lähetettyäsi edellä mainitut tiedot, pyyntö osallistumisestasi tulee wikin ylläpitäjille ja he hyväksyvät sinut.